Ilmaantuu alhaa ensiksen. Tapiksi tänne aloitetaan. Tervetuloa kaikki tänne Turkuun kaupunginkirjaston studioon. Olen itse täällä, olen perussuomalaisten varapuheenjohtaja Vesa-Matti Saarakkala ja olen itse täällä aina vuosittain päässyt vierailemaan. Eli meillä oli perussuomalaisilla nuorilla täällä 2008 Turussa monikulttuurisuuspäivä. Nyt jatketaan vähän samalla aiheella, pikkusen jalostetummin, ehkä vähän suuremmalla volyymilla, ehkä enemmän kiinnostuneita. Ja viime vuonna meillä oli täällä eurovaalikampanja, itse asiassa tässä kyseisessä samassa tilassa. Silloin ei kyllä niin kiinnostunutta porukkaa ollut kovin paljon, mutta nyt tuntuu olevan. Tervetuloa kaikki tänne paikalle. Ja tiedotusvälineet myös tervetuloa lämpimästi paikalle. Toivottavasti jutun aihetta riittää. Suomessa on käyty maahanmuuttopoliittista keskustelua aktiivisesti vasta muutamat viime vuodet. Osittain tämä johtuu siitä, ettei Suomeen kohdistunut humanitaarisperusteinen maahanmuutto, jota meistä moni myös sosiaalisperusteiseksi maahanmuutoksi kutsuu, ole ollut kovin mittava. On luonnollista, että kun tällaisen maahanmuuton määrä Suomeen on kasvamassa ja kasvanut, tai kun tiedetään millaisia ongelmia hallitsematon maahanmuutto on monissa Euroopan maissa synnyttänyt, asia otetaan aktiiviseen keskusteluun myös Suomessa. Monille puolueille aktiivisen roolin ottaminen keskustelussa on ollut hankalaa siitä syystä, ettei minkäänlaisen maahanmuuton kritisoiminen pohjimmiltaan sovi niiden arvomaailmaan. Käynnissä oleva talouden taantuma pakottaa kuitenkin nämäkin puolueet koloistaan, sillä kansalaiset eivät enää usko halpoja vaalilupauksia palveluiden ja hyvinvoinnin lisäämisestä, vaan peräänkuuluttava syvällisempiä periaatteita, joiden varaan suomalainen kansanvalta ja hyvinvointi rakentuu. Maahanmuuttopolitiikan päiväperhoille ei pitemmän päällä ole tässä keskustelussa sijaa. Eduskuntapuolueesta ainoastaan perussuomalaiset on ollut keskustelun aluepanija. Tärkeä rooli on ollut myös yksittäisillä poliittisilla toimijoilla, ja onhan asian tiimoilta syntynyt myös yksittäisiä keskustelufoorumeita, niistä merkittäviä ne hommafoorumit. Ja lisäksi tämä on pakottanut jopa ministeriön lanseeraamaan oman nettiversionsa puhetta maahanmuutosta, mutta jostain syystä se ei ole kuitenkaan ketään juuri kiinnostanut. Sen sijaan nimenomaan tällainen aktiivinen kansan syvistä riveistä nouseva omaehtoinen toiminta kiinnostaa. Nyt seuraavaksi on aika edetä kannanotoista kohti konkreettisia poliittisia toimenpiteitä. On tärkeää kertoa äänestäjille, mistä lähtökohdista näitä toimenpiteitä lähdetään toteuttamaan ja tekemään. Maahanmuutto ei ehkä ole eduskuntavaalien ykkösteema, mutta se on silti keskeinen kysymys, eikä lainkaan irrallaan muusta politiikasta. Se, mitä suhtaudut minkäkinlaiseen maahanmuuttoon ja minkälaista kotouttamispolitiikkaa haluat, kuvastaa hyvin pitkälle arvomaailmaasi. Valtakunnallisen maahanmuuttopolitiikan suunta sitä paitsi tuntuu aivan varmasti myös niillä alueilla, joissa maahanmuuttajia ei ole paljon. Valtion kassa on yhteen. Nähdäksemme mediassa olleet kannanotot ovat jääneet kuitenkin vain yksittäiseksi välihuudoiksi. Koska nykyisen maahanmuuttopolitiikan kriitikoita on perätty selviä kantoja asioihin, päätimme me 13 maahanmuuttoasiat itsellemme tärkeäksi kokevaa perussuomalaista eduskuntavaaliehdokasta ottaa aloitteen omiin käsiimme ja laadimme maahanmuuttopoliittisen vaalimanifestin. Uskomme vahvasti myös siihen, että manifestimme saa hyvän vastaanoton monien muidenkin eduskuntavaaliehdokkaiden keskuudessa, ja että erityisesti perussuomalaiset puolueena asettuu kannanottojemme taakse. Haluamme edelleen käydä keskustelua maahanmuuttopolitiikasta, mutta me haluamme käydä sitä omista periaatteellisista lähtökohdistamme käsin. Tiedämme, että olemme hyvällä asialla ja kantamme ovat perusteltuja ja tulevat saamaan laajaa kannatusta. Edellytämmekin,
että maahanmuuttopolitiikasta voidaan keskustella myös kriittiseen sävyyn, ilman että kritiikin esittäjiä lyödään maahanmuuttajan vastainen leima. Haluan tässä vaiheessa kiittää kaikkia taustaryhmiä, tukiryhmiä, ketkä on ollut tässä aktiivisena taustalla. Ei nosteta sen kummemmin nimiä esille, vaan antaa asioiden puhua puolestaan. Mutta esitellään kaikki meidän tässä manifestissa tällä hetkellä mukana olevat eduskuntavaaliehdokkaat. Aloitan itsestäni vielä kerran, eli Vesa-Matti Saarakkala on perussuomalaisten kolmas varapuheenjohtaja, apulaispuoluesihteeri, tuun Kurikasta. Ja olen ollut perussuomalaisessa mukana 17-vuotiaasta lähtien vuodesta 2001. Ja sanottakoon näin, että olen aina tiennyt, että meillä on helppoa keskustella tästä aiheesta. Se ei ollut koskaan tässä puolueessa mikään poliittinen tabu. Ja on ollut ilo nähdä, että nyt kaikki puolueet joutuu ottamaan tähän teemaan kantaa. Ja on vain ajan kysymys, kun kansa huomaa tästä monenlaista keskustelusta ja suoraista yksittäistä kansan kosiskelustakin, ketkä tätä asiaa oikein todella ajavat, ymmärtävät sen taustat, eivätkä kosiskele sen, vaan irtopisteet. Mä uskon, että perussuomalaiset on vahvasti oikealla linjalla tässä, ja tietysti aina politiikkaan henki löytyy, niin tässä sitten me tuomme kasvot tälle keskustelulle. Kiitoksia, ja seuraavaksi tänne voisi tulla esittäytymään Juho Askala Eero.